täältä. Terveys vaan kaikille. Tapios Noro 7 tässä. Ja tää on kuulkaa sellainen pieni informaatio, että kun minulla on tällainen kanava kuin Väikkyli 12, niin tässä on pientä sneak peekkiä siitä, mitä tulee olemaan Väikkyli 12 kanavalla juuri nyt tällä hetkellä. Muutama episodi ollaan jo kuvattu tässä, aika montakin itse asiassa. Ja kuten näkyy, niin vanhaksi PC-peliksi, tätä sanotaan parhaimmaksi Sims-peliksi, mitä on ollut vielä. Eikö sanota? No minä en ole saanut siitä sellaisen kuvan. On se parempi kuin meillä on. No on se, sanotaan näin, että ei mikään ehkä paras Sims-peli sitten tässä tapauksessa, mutta se on parempi kuin nelonen. Eli tässä vieressäni on Lumika, ja Lumika auttaa minua tässä niin kuin niin hienossa sarjassa selviämään sellaisesta haasteesta kuin Legacy Challenge. Joo, ja mikä Legacy Challenge on? Tue Väikkyli 12 kanavalle ja ota selvää, kun minä ja Lumika koemme tämän jännittävän seikkailun yhdessä. Teidän kanssanne. Nähdään siellä.